No niin, tervetuloa jälleen Massikka 61 videoitteni pariin. Ja tällä kertaa sitten vuorossa on video numero 123 ja Björn Holmista jälleen jatkamme. Ja U3 on tämä osa sitten U3. Tässä sitten on nyt olen saanut kaikki viljat puintua ja mitä äsken jäi kesken siinä videolla, niin se meni vähän kauemmin aikaa kuin ajattelin. Taisi mennä melkein puoli tuntia tai tunti kun meni, että niissä oli niin paljon kuin peräkärryihinkään ei mahtunut. Niin. Sitten en käytä nyt tuollaista myrkkyruiskua, käytän tämmöistä lannoitusta tuohon kastelulannoitukseen, tämmöistä lannan levitin systeemiä. Tässähän ei ole semmoista. Tätä ei voi niinku itse, tämä on ihan tyhjä säiliö, että tämä työmies voi levittää tyhjää säiliöstä. Se menee sitten täällä kuluissa se raha, mutta kun ei ole lehmiäkään, niin ei voi sitten itse. Niin laitetaan nämä hommiin, nämä levittäjät tänne ensiksi. Tämä toimii sillä tavalla, että ensiksi hoitaa tämä levittäminen, kun tämä on nopeampaa kuin se kylväminen, niin hoidetaan tällä. Ostin tuossa kaksi uutta traktoria tässä ja niillä viljarahoilla ja sitten ostin yhden kylvökoneen, suorakylvökoneen lisää ja sitten ostin yhden peräkärryn sitten seuraavaa puintia lisää, yhden 32 tonnisen litran peräkärryn. Tästä lähdetään tonne päin, että se menee, jos menee tuolla toisessa suunnassa, niin se lähtee mikä sattuu pellolle, niin täytyy mennä ulospäin aina keskeltä ulospäin. No niin, se mies saa lähteä siitä lannottamaan tuota peltoa. Tämä on tämmöinen luonnonmukainen lannoitus, sopii minun ideologiaani, niin luonnonmukaista lannoitusta tähän voi. Kyllähän ne ruiskuakin käytä, mutta sitten siinä voihan sanoa, vaikka siinäkin voi olla vaikka joku luonnonmukainen ruisku, vaikka Pialan S, mikä se on semmoinen luonnonmukainen. Sitten, no otetaan tuo toinen ruisku kanssa ensiksi, niin lähdetään tällä lannoitus hoitamaan tuonne pellolle. Sehän tietysti kuluja aiheuttaa, kun lehmänlantaa ei ole, mutta kun ei ole lehmiä, niin täytyisi niin paljon olla lehmiä, että tämmöisen säiliön saisi täyteen sitä lehmänlantaa. Varmaan 100 lehmää ainakin. No, maksaa nyt niin paljon tähän aikaan lehmät. Niin paljon ei ainakaan vielä tehdä tää lehmiä. Täytyy sitä katsoa, kun rikastuu. Että kun se lehmähomma on aika kallista hommaa. Siinä on aika paljon kaikkia koneita tarvii. Ja vielä. Otetaan, että Vivian. Ensiksi on hankita omistuksia mahdollisimman paljon näitä peltoja. Ja sille ainakin, että saa sinne lehmätarhalle ja sitten ne pellot omistukseen. Niin nyt kun ei omisteta vielä sinne asti peltoa. Noin kaksi alkoi tuosta hommiin, sitten otetaan kylvökone, ei tätä vielä oteta. No voi se nyt ottaa, tietysti siinä ei ole vaan viljat vielä laitettu. Oho, tuosta laitetaan siihen vähän viljaa lisää. Nämähän on pelin mukana tulleita säkkejä. Tässä nyt on mitä jäi tyhjäksi tuosta. No niin, nyt pitäisi sitten laittaa tuosta viljellään. Tuossa on kaikenlaisia ihmeviljoja, kun on niin monta. Ei kun piti vehnää. Kylvetään tänään. Vehnää pannaan tuosta. Vehnän kuva sinne. Minä kylvään noita peltoja, mitä nuo ruiskut lannoittavat nyt. Lannanlevittimet. Lannoittaa sitä lannotetta sinne maahan. Itsehän tuosta ei saisi mitään nyt, kun se siellä on säiliöt tyhjänä tavallaan. Tappiohan se vähän tekee rahaa, mutta sehän kaksinkertaistaa noin suunnilleen sadonen, ihan tarkkaan, että onko se ihan kaksinkertainen, mutta kyllä siinä ainakin huomattava sadon lisäys tulee, kun laittaa nuo. Laitetaan tuosta noin seuraava tuohon pellolle. Tuosta lähdetään vetää vehnää. Se menee, että mennään metsähommiin sitten, kun nämä on täällä töissä. No niin, se lähti sinne. Näen, tuolla on tähtikuvia tuolla, niin näen sitten, jos tähti häviää, niin sitten työ on valmis, niin sitten pystyn sitten käymään tekemässä, laittamassa uuden lohkoon, ettei tarvi niin tuo puimurin ajoa tuonne pellot lohkolle, mitä en edes omista. Ei ole tiellä jaloissa, tiellä tuossa sitten metsäkonetta ei vielä oteta. Tässä onkin jo viljat laitoin, ostin tämän traktorin ja kylvökoneen. Minulla on nyt kolme suorakylvökonetta ja
Ja viisi raktoria täällä, että tarvii monta olla, niin sitten säästyy tuota aikaa tässä peleissä. Kun ne saa monta yhtä aikaa, niin yhdellä kylvökoneella menisi tämäkin homma 3 kertaa kauemmin. Että niin kun aika on rahaa tässä elämässä, niin että ikää tulee lisää, niin sitten huomaa, että ei sitä kannata sitä aikaa liikoja kuluttaa. Oho, miten se tuonne pääsee, kun tuo kylvö, raktori tulee tuohon eteen. Jos siinä ehtisi mennä tuonne puolelle, että se kääntyy tuolla, niin nehän väistää sitten itse, mutta nyt kun se on siinä. Mennään tästä näin tänne, niin vehnä on siinä päällä ja laitetaan tuo kylvö. Tämä on aika jo näyttävän näköistä, kun monta miestä kylvää. Täällä monella kylvökoneella. Siinä on toinen, lähtee siitä ja sit haetaan tuo vielä. Tuolla on vielä kolmas. Siihen täytyy ottaa lisää viljaa. Viljaa lisää ja samaa voidaan vaihtaa tuo vehnäksi. Tuosta vehnää sitten, että kaikki viljat on samaa viljaa niitä peräkärryä. Sitten äsken kun oli rypsiä ja ohraa. Sekin oli vähän vahinko, kun piti oikeasti kylvää sitä rypsiä kaikki pellot, mutta kun oli jäänyt ohra-asetukset kylvökoneeseen, niin tuli sitten yhdellä kylvökoneella kylvettyä sitten sillä toisella ohraa, vaikka ei ollut tarkoitus. Mutta se oli nyt niin, mitä maahan meni, niin se meni. Sitä sitten pui. Ei niitä vitsi alkaa sitten vaihtaa enää, kun kylvöt on laittanut maahan jo. Annoin sitten olla, kun oli mennyt jo kylvöt sinne. Tästä voi mennä tänne päin, kun tuo ohra on tuohon puitu tuollainen alue, niin sitten se ei enää mene sillä alueelle. Niin täällä on puita, niin alkaa täältä päiten tuonne avona. Ai. Lähtee niin hei. Kylvökone ei niin lähdekään mihin sattuu. Se pysyy aika hyvin lohkossa, mutta tuo ruisku menee, jos menee se. Noin, saadaan kolmas kylvökone sinne. No niin, siellä on töissä nyt aika monenlaista. Tuossa voi katsoa samalla kuvalla, kun nyt se meni jo olisi ollut 5 konetta samalla kuvalla. Mites tästä saa? Ei, toki traktori on tuolla päin. Mites tämä? Ei oikein tästäkään, no tuolla ei ole enää mitään viittää. Mites nyt kävi? Siinähän on. Nyt, ai. Onkos saanut valmiiksi sen jo? Ai, se on tullut valmiiksi se ruisku. Sen takia se oli siinä, ettei se mennyt pois alta. Se olikin jo valmis. Näis me sitten vaikka ruiskuttamaan tuo pikkupelto. Näin sitten tuota metsähommia vähän kaataa puita. Tuosta noin. Nyt oli vielä tuosta nopeasti tämä pieni alue tästä. Tämä menee yhdellä ajolla tää. Tässä ei tarvi mitään muuta kuin keskelle laittaa, niin sitten se on valmis. Näin on. Ja sitten noin tuolta päin voitaisiin laittaa tuolla. Ruisku tuonne. Kylväminenhän kestää kauemmin sitten lohkossa, että siinä en nyt niin. Ruiskut on aika nopeita ruiskuttamaan tästä. Tuosta voidaan laittaa tuonne. Kaikki on taas jo hommissa. Tuo on aika lähellä kyllä valmistua tuo toinen ruisku, että pitäisiköhän se vielä odottaa. Siinä ei kuin yksi kerta enää, niin sitten menisi metsähommi. Siitä tämä vielä johonkin muulle pellolla. Onkos tuo yhden kylvö, niin sitä ei ole lannotettu, se kylvää vielä, se täytyy lannottaa sitten. Tämä vielä ajaa tuonne, tämä voisi mennä sinne 38 lohkoa tästä. Kyllähän tässä työtä on niin kuin monella kylvöllä aina vaihtaa näitä, kun pitää ajaa toisesta lohkosta toiseen, kun ne automaattisesti työmies ajan, niin kun tulee valmiiksi, niin sitten täytyy siirrellä näitä. Siinä sitä puuhaa on, kun siirtelee koneita toiseen lohkoon toiseen, kun niitä monta on, mutta kyllähän työt joutuisasti sujuu, että monta työmiestä, niin se ei rauhaa tämmöinen peltoalue, että tulee kylvettyä, että siinä ei mene niin aika sitten. Ja sitten kun on paljon noita lohkoja, niin sitten se menee nopeammin kuin monta tekijää. Nythän se on jo valmis, siellä lannotettu. Kaksi lannotusta tai ruiskua tai mitä nyt on, niin olisi hyvä aina olla. Ja ainakin 3 kylvökonetta vähintään, että eihän sitä
5G kylvökonetta voisi olla kuin peltoja enemmän, mutta nyt 3:lla. Puimureitakin voi olla vaikka 3. Mennään siinä pienempiä puimureita tai kapeampia pöytäisiä puimureita, sitten pannaan työmiehelle. Itse hoidan tuota BV:tä, kun se on vähän hankala käännös. Täällä kävi, laitoin automaattimiehen tähän tuota kylvä puimaa sillä leveellä, niin sehän oli tuolla aidassa se puimurin pöytä. Eihän se mahtunut kääntymään tuossa alapäässä. Se on aidan päällä. Menin katsoa, miksei puini telisty, niin se oli aidan päällä se puimuri. Eihän se sellainen peli vetele, että kyllä se täytyy olla sitten. No niin, nyt on ne kaikki siinä ja homma hoitu. Nyt laitetaan tuonne. Olen tässä tämmönen Masseo-verkossa niin 698. Samanlainen muuten kuin minulla itselläni. Tässä on muuten jännä juttu, huomasin tuossa. Katsokaas, kun jännä juttu, kun on ihan saman näköinen massikan merkki kuin minun siinä nyt logossa, niin ihan on tämä massikan merkki samanlainen. Jännä juttu. Ottaa tässä mallissa on samanlainen tuo logo. No niin, se siitä sitten siitä jutusta. Raktorit on samanlainen, minulla on vain isommat etupyörät omassa 275. Tässä on nyt tämmönen metsäkone. Tässä näin, tämmönen modikone, tämmönen olen hankkinut tämmösen perään tämmösen jännä tämmönen kone. Nyt haetaan puita. Mennään tekee puita. Tämä mies asuu tuolla. Tuolla silloin täällä. Tuolla on taukotupana tuota taloa tuossa. Mennään sitten hakee puu. 11 minuuttia vielä ehtii hakee puuta. Tämmönen juu hankin tämmösen edullinen. Maksaa kuin 1000 euroa, kohan tää maksaa tää työkone. Yksinkertainen ja tämmöisiä voisi vaikka joku näppärä pajamies tehdä itselle, kun tämä toimii silleen, kun tuosta painelee. Tässä tarvii hydrauliikkaa kyllä, ettei tämä nyt ihan, missä tämä on puita. Tuo radan toiseen puolella on semmoisia puita, mitä voi hakea, kun tuo kallion päältä oikein. Tuosta tasaiselta. Täällähän on puita. Laitetaan vaikka tohon kohtaan. Sitten mennään, otetaan tuo tykkönen stiilin saha. Oho, jii, stiilisaha, pannaan tosta. Olen huomannut tästä nyt, että kontrollista painamalla niin pääsee kyykkyyn sanoo. Sitten äksällä poikki puu. Sinne menee puu poikki. Oho. Ei se mennykkään poikki. Eikös se mennykkään poikki? Mennään vähän paakki. Siihen se pystyy syököttämään. Pannaan saha pois. Missä se raktori on? Saha pois. Eikö puu mennyt poikki? Pannaanko kuinka päin? Pannaan tonne päin. Pakitetaan siihen. Puu on pysty syököttämään, mutta kyllä mä väitän, että se on poikki. Vaikka jotkut sanoo, että ei ole. Että ei mene sahaten poikki. Kattokaas ihmet, sinne kaaretaan koko puu raktorin päälle vaan. Kattokaa nyt. Kyllä se poikki on, vaikka se näyttää, että se ei ole poikki, mutta kyllä se vaan aina on poikki, jos sen sahattu kerran. No, tossa puuta, mitä ei ole sahattu tossa noin, niin se vaikka tästä ajan tätä puuta päin tälleen, niin ei vaan me kaaru. Ei kaatunut se puu, kun ei ole sahattu poikki. Tää vaikka näyttää tolleen, niin kyllä sen poikki saa. Oi oi, puun. No niin, mites tää meni? Nyt se meni tonne. Tää meni hassusti toi. Mikäs siinä nyt tuli? Ja niin kuin se törmäsin siihen puuhun, se jäi tommoseen asentoon. Mitäs sen saa pois? Tökätään vähän tonne puuta päiten. Lähtisikö se takaisin? Nyt se lähti. Mä vähänpä menin tuon päitön ajamaan, niin jäi tommosen jumiton. No niin, nythän se on silleen, kun pitää olla 14 minuuttia aikaa, jos tämän puun sais nyt vietyä myyntiin. Tästä näin, tää on tämmönen juttu, tästä näin, niin tää on niinku kourakuormaa ja tästä ne aukastaan tuosta, menis tosta kohdin, että koura auki, ajetaan vähän eteenpäin, niin saadaan tuon vapautettua. Sitten pakitetaan se tuohon päälle. Sitten saa käännettyäkin kuin kouraa.
Tämä on eräänlainen kouraha, tämä on tuohon, ajetaan se siihen, missä puskulevy on. Sitten V-stä painetaan, niin se menee alaspäin tolle. Ja sitten pannaan kiinni se siihen, niin, ja sitten maata vasten ensiksi. Sitten se pitäisi olla vähän ilmasti. Siitä pystyy sitten vetämään tällä puita. Tästä vedetään hyvin, tulee puu, vaikka ei oksakaan jaksan ottaa pois. Niin tietysti kyllähän se totuus on siinä, että puissa, joissa on oksat sahattu pois, niin niistä saa kyllä paremman hinnan sitten oksasahatuista puista, mutta tästä nyt tulee ehkä näin hyvin, katsokaa, kulkee puu tommosella vehkeellä. Tämmösen kun hankitte tuolta modin tuolta niitä jollain niiltä sivuilta, missä oli se mun esittelyt, niin noin se napsahti sinne rahat tilille. Ei siinä paljon tullut kyllä, mutta vähän tuli. Enemmän saisi, jos olisi tehnyt sen tukeeksi. Aina saa palkasta enemmän. Noin, pannaan junamatkaa. Siinä saa kaksinkertaistettua tulot, kun panee tuon junamatkaa. Juna napsahtaa kaksi kertaa. No niin, massikka, kuusi. Mennäänkö olisi katsoa, mitä puimureille kuuluu täällä. Puimuri, yksi puimuri menee tässä. Toinen on jo saanut ruiskutteet tehtyä. 3 minuuttia vielä aikaa. Semmosta oli metsähomma. Muita koneita nyt ei ollut varaa ostaa vielä, että metsäkoneita, mutta että tuollahan saa nyt vähän taskurahoja, että ainakaan ei ole enää miinuksia. Se taisi olla niin paljon miinusta kuin mulla siinä, että sen takia se puuhinta näytti pieneltä, mutta todellisesti taisi olla jo 4000 miinuksella toi tili, niin sen takia se. Nyt napsahti 5800 lisää rahaa tonne tilille. Tuohon pitäisikö tästä laittaa tämä ruiskutukseen tässä, kun tämä on. Tämä on tästä ruiskuttamat. Jäi menee niin kovaa, että täytyy tosta kohden saa lähteä tuo ruiskutus käyntiin. Ai täällä on kylvökoneet vastakkain. Otetaan se automaatti pois. Pakitetaan vähän matkaa, niin se mahtuu kääntymään. No toinen. Niin kohdallaan samassa kohdassa. Kauman kohdan siinä on ollut. Sitten voi panna uudelleen sen siitämiseen. Alkaa taas kylvämään sitä. Tästä täällä oli, toi on metsäkonehomma, tossa on noin. Niin se, tääkin ruisku on tullut jo. Täällä pellolla onkin kaikki ruiskut. Onko toi yläpelto? Niin on asia ruisku. Mennään tuonne alapelloille ruiskuttamaan nyt sitten seuraavaksi tänne. Tänne pelloille ruiskun kanssa. Mennään tuonne vaikka tähän pellolle sitten ruiskuttaa. Kahden ruiskuun voi vuorotella jo. Yhden ruiskuun on pakko kylvää ne kaikki pellot, mitä aina on järjestyksessä. Mutta kahdella tuolla on vielä yksi pelto tuossa alhaana, minkä omistan. Tuota noita muita ei vielä omista tuonne päin. Vielä. Varmaan sitten U4 ja U5 sarjoissa on sitten enemmän näitä peltoja omistuksessa. Ja hoidetaan ne sitten. Enemmän katseltavaa taas lisää tässä sarjassa. Nyt saadaan vähän nopeammin sarjaa tavallaan, kun on kaksi videoa tulee peräkkäin.